eikä lähde tuolta. Se olisi näin päin mukavampi, vaan ei saa semmoista kulumaan. Mut siis voihan se olla, kato, pistää lyhyemmän tuohon. Se lähtee heti tuosta. Onnistaa se noihinkin. Pistä siltä. Sitten on kyllä ihan just tuossa. Ei riitä tämä mun. Mitä? Se tämä kulma jää liian kauas. No. Me hirviä kolos. Käännä miten niin? Jos pistetään tähän näin kiinni. Niin, no ei ihan niin, pistä lähemmäs. Se ei, niin. Tuon Daanpapin mukaan sehän pystyy irtala itse. Ahi on kyllä nyt kiinni sinne, sitä oteta ennen. Eikö? Ei. Meinasitko täältä hitsata sitten alta? No päältä ja ota. Täppäät sen siitä paikalle ja sitten otat Meinaatko, että tämä rosteri rupeaa muotoutumaan kuin hitsa? No, saattaa sen. Olisi ollut parempi, kun olisi saanut tuon ahti. Joo, saa sen nyt siitä. Pistää niin paljon kuin laittaa siinä ja sitten ottaa pois. Joo, se on nätin näköinen. Tää nähdään vaatisiko se joustua sitten, mutta senpä näkee sitten. Niin. Hirveesti ole tilaa sen joustolle kyllä. Vittu kun sen hitsas paikallaan vaan ja löisi tämmösen näin kiinni, sitä ei tarvitsisi käyttää irti. Ei tuonne näin ja tänne ei. Elikkä siinäpä oli vähän hukkaportin poiston tekemistä downpipeen. Sitten laitetaankin turbon öljyt paikalleen, niin päästään pyörittämään öljynpaineet koneeseen. Tämä kannattaa tehdä ennen ensimmäistä starttia, jotta öljynpaineet olisivat sitten heti ylhäällä eikä kone kävisi kuivana. Enääkään perkele sanoa, että tämä oli vastaan ihan mutterina. Ai mitä? Vastaan mutterina, että se olevan tämmöinen. Noin. Ja koneessa onkin nyt öljyt sisässä, niin kärsii pyörittää paineet sinne. Pitää tuo akku melkein olla latuissa. Joo, se pitää sitten ladata viimeistään. Saattaa mennä jonkun aikaa. Eipä se kun se ei. No niin.
Näitkö näistä? En ole vielä säätänyt. Mitä se näyttää painetta? Vähän päälle 3. Öljynpaineiden jälkeen säädetäänkin sitten bensapaineet kohdilleen. Näin myös varmistutaan, että bensapaineet pysyy halutussa 3,5 baarissa, eikä painensäädin ole liian ahdas. Tämmöisten vakiopensaosien ja tehokkaiden pumppujen kanssa voi tulla ongelmaksi, että bensapaineet ovat liian korkeat tyhjäkäynnillä, koska painensääni rajoittaa liikaa. Siinä käy. Sehän on se yksi paine. No niin, katsotaan paine. Hei, viinaa valluu jostakin aika rannasta. Täältä tulee, kato valluu koko ajan. Se kumppaa tuonne maahan koko ajan. No niin on. Mistä se tulee? Tuosta letkun päästä. Joo. Mitä päätä nää kattoo? Ei se nyt tiputtanut Siis sitä. tästä, tuosta noin. Niin mä pyöräytin sitä ja sitten niin se lopetti sen, eli se sai, mutta se ei voi jäädä siihen. Ei. Katsotaan nyt se paine, kun Joo. tämä on tässä auki. Niin nyt pistä päälle ne pumput. Joo, ei. Nyt se. Tää tosi hyvin säätyy kyllä. Kuulee tuntuu äänestä. Niin jos. No joo. Hyvin riittää virtauskyky, elikkä jos tuossa on 3 tuossa, niin tuossa olisi nyt 3,5. Lukitaan siihen. Ja pitää se käyttää se, sanoppa nyt, se letku irti ja katsoo mikä siinä on. No niin, pistäpä vielä uudestaan päälle. Kuulikka. Ei se tee mitään tuhoja. Ei se äsken vuotanut sitä. Se kato, kun mä laskin näitä paineita, niin se lakkasi vuotamaan. Joo, sammuta. Joo. Se on ok. Se on tasan 3,5 baaria tuo mittarin mukaan. Kun paineet oli kohdillaan, postettiin bensan painemittari turhana ja korjattiin vielä vuotava letkukin. Tämän jälkeen vaihdoin KDF-purkki 4 bar MAP-anturin, koska tässä meidän mallissa oli 2,5 baarin MAP-anturi, eli se pystyy mittaamaan 1,5 baariin asti ahtopainetta. Tämä varmaan olisi meille riittänyt, mutta anturin mittauskyky jää niin rajoille, ettei boksi välttämättä tunnista, jos ahtopaineet karkaa liian ylös, joten uusi MAP-anturi tarvitaan ainakin vikatilanteita varten suojelemaan tuholta. Tuossa on vanha ja tuossa on uusi. Mistä nää sait? Tätä vauhtivaunulta tuolla foorumilla. Näitä olisi saanut tilattua vielä uusia, vaikka nyt luki, että nämä loppuu näiden valmistus, mutta se oli siellä, että menee kuukausi pari, että saa. Niin se vauhtivaunu sanoo, että saa multa, kun maksat siitä. Meneekö ne kötöisesti se vanha? Se tulee peli tämmönen tein itse ja säästin fiilis, kun tämmöisen saatana pulttien ja mutterien varastama piirilevy tässä näin. Kun piirilevy on pihalla, ammetaan vanha MAP-anturi irti liimauksista. Ja tinataan se irti piirilevystä.
Siinäpä näkyy antureiden osanumerot, jos joku niistä on kiinnostunut. Ja ei kun tinataan vaan uusi tilalle. Sinäkö tämä Sarit saatana sitten? En tiedä. Oliko meillä edes tämä, kun näet sit omaa autoa? Ei. Mulla oli se paljon huonompi. Lopuksi vähän liimaa, että pysyisi paikallaan. Oota. Jonka jälkeen boksi takaisin läjään ja vaihdetaan tunnelmistudiosta oikeaan map-käyttöön. Tools ja mappi ja baro ja sitten tää tavalla valitaan, että MPXH 6400, vaikka se ei oo tuo, mutta sitten Burn. No niin, nyt on enkinen mappi 99. Wow. Kun se oli ok, viritellään uudet puolet paikalleen. Kyseessä on käytetyt aiemmin puolet, mutta ne on samat kuin IGN-A1 puolet. Olen tässä jo tehnyt valmiiksi puolien maadotusjohdon, joka on käytännössä vain häiriön poistoa varten. Niinpä maadotusjohto on mahdollisimman lyhyt ja se menee suoraan kanteen. Maadotuksen lisäksi puolille tulee releitä plus 12V, joka tässä tapauksessa on punainen johto, ja KDFI-boksi sitten ohjaa puolia maadoittamalla sinistä johtoa. Näiden puolien kanssa saa käyttää melko paksua johtoa, joten nämä ovat noin tuplasti paksumat, mitä orkkisjohdot on. Ei, ihan usein. Voi vittu. Perkele ja vitu. Firman viimeinen rälläkäterä voi. Joo, ja vielä ruostumaton teräslääke. Astu päälle. Tämä viimeinen laikka. Firman viimeinen laikka. Ja vähän kun siisti, niin näyttää vähemmän kötöstä. Sitten Petri Kalluppi, haluatko sinistä vai keltaista johtoa tänne? Jos on piilossa, niin ei mitään. No, se riippuu kuinka hyvin nää haluat piilotella nämä. Jäähän nämä sen kopaan alle. About valmis johtosarja on tässä nyt hollillaan ja seuraavaksi venään puolien johdot paikalleen orkkis-ohjurikumia käyttäen. Sittenpä tinataan vielä johdot orkkisjohtosaraan kiinni oikeille paikoille. Mikä johtosarja näitä eurossa? Mä en oo ihan varma mikä. Eikö se oli vissiin se, mistä sulle tuli se alakerta, niin sen lohko. Oliko siinä jo? Oli sen kato osasta jäljellä.
No, otappa tämä. Tämä on tämä este. Mä rupean laittamaan tähän happuja, kun ne on hirviä tyhmää. Rupia pistämään. Ja tämmönen tosiaan ne johot sinne hommiin. Pitikö ei sulla? Tää laittaa tämä tellikin sittenkin. Ne menee nätisti tuokin paikalle. Pitää muistaa pistää. Vai mitä? Tuohon korulle tulevat alkuperäiset johdot ovat kyllä tarpeeksi paksua tavaraa, mutta jostain syystä loppumatka puolille on paljon ohuempaa johtoa. Niinpä vaihdoin tälle välille johdot paksumpiin ja tein maadoituksesta paremman. Älkääkä naurako mun kolville, ei ollut muuta tarpeeksi tehokasta hallilla käsillä. Osta semmosen 200 € hiilikutun koteelle leikkeissä majoilla. Paskaksi sinne. Kannatti. Hirveesti säästyy paino varmaan semmoinen. Se vaan heittää helvettiä siinä. Senhän voi laittaa siihen sen normikoteen. Tuolla. Tuohon suojamuoviin leikattuun aukkoon tulee sitten lämpökymppi tilalle myöhemmin. Paska. No, pitää tuo tehdä paremmin. Rosteri on kyllä melko raskasta tehdä noin iso pelin. No niin. Mitä? Käynti? Joo. Eikä vitus. Kyllä. Otaisitko näiden kartat kaikki? En vie. Ne pitää tehdä se. Ennen ekaa starttia vaihdoin suutin parametrit ja bensakartat samoiksi, jotka oli käytössä meikäläisen autossa noilla suuttimilla. Ja lisäksi vaihdoin trikkeripyörän asetukset kohdilleen, koska koneen alkuperäinen trikkeripyörä meni viime kesänä heikkoon kuntoon. Ja sen tilalle vaihdettiin M52 trikkeripyörä. Siinä on toki puuttuvat hampaat eri kohdassa kuin manoksettoman M50 vastaavassa, ja se aiheutti hieman pähkäilyä. Muutenhan homma olisi ollut simppeli, mutta manoksettoman M50 KDF käyttää samaa kulmaa puuttuville hampaille kuin M52, vaikka trikkeripyörässä kulmat on 120 astetta eri paikoissa. No, ainoa vaihtoehto, millä tämä on mahdollista, on, että tässä purkissa on sytkäjärjestys eri. Jotenkä pähkäilyn tuloksella laitoin puuttuvien hampaiden kulmaksi 204 astetta, mikä pitäisi pelata, jos sytkäjärjestys on oikeasti eri. Mutta jo riittää löpinät ja koitetaanpa käyntiin. Tää on virran päälle. Tää on niinkö kuulosuoja. Joo, elää käynnissä. Eikö pysy? Ei kai tappamaan. Joo, takalla. Niin, okei. Ei kuuluta yhtään. Jaha, eli kierroslukutieto puuttuu. Vittu 55. 50-50 ja vittu miksi meni. Näitä M50 tapauksessa käytännössä tarkoittaa, että nokan ja kampuran tunnistimen johdot meni ristiin. Mitähän siinä on semmoista, että mitä ei jos muistanut laittaa? En tiedä, se leviää. Neste! No niitä ei oo vielä. Olisiko ne akku pitää laittanut? Okei, kyllä se nyt sen verran.
putsan linssi. Niin. Satana julman kuulonen. On tuo paljon julman kuulonen, mitä se oli aikaisemmin. On, mutta vittu tuo tyhjäkäynti kun tossa. Ja se oli perin 1300. Niin oli, se oli aika yllällä tyhjäkäynti. Jos se pistetään 800 johonkin tonniinkin, niin sielläkin alkaa. Lähdetpä mulle. Jees, eli se käy. Koneesta puuttuu tosiaan nesteet ja apulaitteet, niin ei käytetty tuon kauempaa. Lisäksi pitää vielä turbon kompurakotelon muokata ja tehdä pakoputki loppuun, mutta sittenpä se olisi säätöä vaille valmis.